Joonas Vihtasaari, annetaan Joonakselle raikka tapla. Missä löytyy Joonas? Joonas! Joonas tulee takahuoneesta, siellä on ollut ilmeisesti höyryiset hetket siellä takahuoneessa, siellä on kaiken näköistä kaviaaria ja sun muuta palukkaa. Ja Joonasta vastaan sitten astuu Nikolas Ahonen, toinen näistä Ahosten veljeksistä. Mistä löytyy Nikolas? Nikolaksella kestää, onko tullut raideri perille? Ja näin Nikolaksella myös raikka tapla, tuota kitara käteen ja katsokaa tasot kuntoon. Eli tosiaan sitten Suomen mestaruudesta täällä mitellään sitä, katsotaan kuka vielä tämä sitten, ja biisi on Duran Duranin niin Hard Like a Wolf. Se nyt ristyy se kuitenkin. Tämä soittaja raita kulkee tolpua tuolla. Se on varmaan, kun tuossa on käännetty, niin hän menee niinku ristyy siinä. Mitä olemme saaneet fiksa? Meillä oli vain juttu tuolla. Se menee vähän niinku ristyy, kun ihmiset katsoo. Se otat käännä kuvan, niin hän menee niinku... Eli muistakaa tosiaan, Nikolas on vasemmalla puolella täällä sitten, tai anteeksi oikealla puolella, ja sitten Joonas on sitten omalla vasemmalla puolella tuolla taulussa, eli katsokaa, että kenen suositti pääsee sitten miten pitkälle. Äsken esitys oli aika vaisu tuomarista mielestä. Katsotaan mihin pystyy seuraava esit, antakaa raikua tapuorit esityksen numero 2. Katsotaan mihin homma lähtee käyntiin. Tässä on vähän enemmän energiaa. Hyvä. Laittakaa kättä ilmaan hetkeksi siellä viestun keskus. Juuri näin, kannustakaa omia, ne homma lähtee lapasista. Antakaa aplodeja. Mitä pojat tässä keksii. Ja katsokaa tämä pyllyn läpsistäminen. Tämä on kyllä varmaan siitä moni naispani tykkää.
Tässä ei ole kitarin aineista molemmissa. Juuri näin, tässä haetaan lavaa kokonaan ja katsotaan minkälaisen lopetukseen pojat sitten tässä keksivät. Annetaan raipuja apua ja nostetaan vähän kättä ilmaa ja huudetaan vähän ylän puolille, koska katsotaan mihin tämä menee. Näin! Antakaa kättä ilmaa siitä ahoiden veljeksistä toinen alapuoli ja siinä katsotaan paljon tulee pisteitä, kuka menee jatkoon ja kuka saa mitäkin. Nyt kysytään, ootko tyytyväinen vetoon? En kun alkupusi kokonaan. Mitä nyt silleen kusi? Mutta kun mä katsoin vahingostotarvuutta, siinä oli eri viive, mä sitten mä messasin kaikki nuot, että siinä on. Eli siellä ilmeisesti on erilainen viive, eli kaikki katsoo tällä hetkellä tähän ruutuun nyt, Ahonen. Ootko tyytyväinen vetoon? Joo, ennätys. Ennätys finaaliin! Erittäin kova suoritus. Nyt kiinnostaa sitten kitarasankarit ja tuomariston päätös, kumpi näistä kavereista menee jatkoon ja kummalle lyödään sitten lisää prosentteja sitten päälle. Tuomaristo antaa molemmille esiintymisestä 5% lisää, eli siinä tapauksessa kumpi näistä oli ykkönen? Mirko? Ei, Nikolas. Eli Nikolas! Ahonen on tällä hetkellä sitten menossa myös finaali. Antaa Nikolas Ahoselle myös sitten aplodeja ja menee kaveri veljensä seurat sinne. Seuraavaksi navasi taas tuu Tatu Iivarinen ja Daniel